Hyvät kuulijat, nyt olemme täällä salilla ja Jukka Julma Päästäinen on päättänyt tehdä ennätyksen juoppojen olympialaisessa ihan kyykystä nostamalla painoja. Paljon teillä nyt on tässä näin? Mulla on saanut ennen menemään tästä tangossa niin ihan hurjatkin määrät, mutta ei mulla on nyt kun sä näet, niin nyt mä yritän vielä kauheampaa tulosta tää, niin mulla siis henkilökohtainen niin ennätys, mulla on siinä 12 kiloa, 6 kiloa molemmissa päissä. Perkele, tuleehan se siihen tanko vielä päälle, joka on ainakin 5 kiloa. No miten se tekee yhteensä? No se tekee tommosen, mitä tuo nyt on, 17 kiloa. Onkohan se vähän liikaa? No kerranhan se kirpasee. Mut kun te olette noin saatana juovuksissa, niin miten te ajatte se päästä niin kyykkyyn, että se on mahdollista? Kyllä, sen olen huomannut tähän päivään mennessä, että kyllä kyykkyyn aina pääsee, mutta milloinkin tullaan se ponnistat ylös sieltä. Niin se on tää vanhat köyhät kyykkyyn, eikö niin? Mitä? Älä käy älä. Niin ettehän te ole köyhä, niin. Mutta mitäs jos nyt menisitte kyykkyyn ja yritettäisiin tehdä tästä nyt jonkunnäköinen maailman nostoennätys. Melkein kyllä niin paljon jo, että tämä menee maasta vedoksi. Missäs välistä te nyt ehditte vetää tommosen naulan päälle, kun tästä nyt ei paljon aikaa, kun me vasta juteltiin tuolla piha. Joo, katso, täytyy pitää vire päällä. No niin, no se tietysti kuuluu näihin olympialaisiin, mutta mitä jos nyt aloitettaisiin Oota, älä hötkötä, täytyy keskittyä. No pitää semmoinen, sniffata vähän, Mitä? Ammoniakki. Kato. Tuo näyttää minusta pöytäviinalta. Nyt hän vetelee pöytäviinopullosta suoraan. Hienon pinnan pienet alat ja pitää varpavälit kuivaa. Täytyy vähän huumorilla motivoida. Oota mä vähän otan noin kottikärryt ja noin halot tosta syrkiä, kun ihan liiteri vittu. Aina mä Akalle sanotaan, että nää romuttaa nää helvettiin. Pitää nää rimat ja en mä mahun nostaa. No nythän siinä alkaa olla jo tilaa. Oota mä menen tuohon lähemmäs tuossa. Otan yhden kiekon pois sieltä. Ja noin. Kunnon kyykky. No nythän on kyykyssä. Näppilukko. Tää on kato peukalolukko. Tää kierretään tää. Nyt meni etusormi. Pitää kääntää peukalo sinne alle. Tangon alle. Noin. Onko teillä magnesiumia käsissä nyt? No, nythän on kyykyssä tämä jännittävää juoppojen olympialaisten. Leuka pystyy. Maailman ennätys on syntymässä. Jukka Julma Päästäinen hirvittävässä työntää ylös tämän määrän ja nyt. Ja saatana. Näytti, että ei oikein onnistunut. Mulla se hyvin lähti ylös, mutta oi. Nyt hyvät kuulijat, minä häivyn täältä. Mies sammuu nimittäin tuohon käsiin. Mies sammuu käsiin ja minä lähden. Joo, näkemiin herra puheenjohtaja ja kuulemiin.